Moikka! Nyt mä ajattelin, että tehdään tälleen videon muodossa tämmönen yksi harjoitus, tai sitä harjoitus on semmoinen, mitä siinä saat alkaa tekemään sitten. No, iltaisin itse ruukaan monestikin sen tehdä ja aamulla jatkan sitten sitä samaa ajatusta. Eli intention asettaminen seuraavalle päivälle. Ää, Minä pyrin tekemään itse sen joka päivä, ja minusta tuntuu, että silloin kun minä unohan sen, niin minä kyllä sen aina aamulla sitten huomaan, että olisi kannattanut muistaa illalla asettaa, mutta kyllä sen aamullakin vielä pystyy, että kun ei vaan ensimmäiseksi ota sitä luuria siitä yöpöydältä viereen käteen. Että aloittaa päivän jollain muulla tavalla kuin käyttämällä pään somen maailmaa. Eli illalla asetettu intentio seuraavalle päivälle toimii mulla silleen, että mie illalla mietin, että mie nukun yön hyvin ja herän aamulla pirteänä ja iloisella mielellä uuteen päivään. Ja siihen lisäksi mä oon vielä kokeillut semmoista, että mie sanon, että mä haluan herätä vaikka 6:56. Mie en luota itse siihen vielä ihan niin paljon, että minä uskaltaisin jättää herätyskelloa pois päältä, niin siksi minä aina mietin sen muutama minuuttia ennen herätyskelloa sen minun heräämisajan. Ihmeen hyvin se toimii. Ei tosiaan mulle joka kerta, mutta se voi olla, että minä en sitten tarpeeksi vahvasti sitä intentiota ole asettanut itselleni. Mutta tosiaan sen kun illalla tekee, sitten aamulla ensimmäiseksi vielä miettii, että ai että tästä tulee ihana päivä. Tämä on täynnä iloisia ja onnellisia juttuja. Ja mä oon pirteä koko päivän ja jaksan touhuilla kivasti kaikki tarvittavat hommelit. Ja jos tuntuu liian siirappiselta, liian positiiviselta, niin voin nyt miettiä vaikka just sen, että tänään olen iloinen ja pirteä. Ei tarvitse siis välttämättä käyttää kaikkia, mutta muistetaan se, että asetetaan se intentio sille, mitä halutaan. Että ei olla silleen, että minä en halua olla väsynyt, koska universumi kuulee silloin vaan sanan väsynyt ja sit sä oot väsynyt koko päivä. Ja eli lähdetään sieltä, että mitä me halutaan, niin annetaan sille ajatuksia. Tämä toimii ainakin mulla todella hyvin. Toivottavasti toimii sullakin. Ja tästä olisi apua siihen, että löytyisi niihin päiviin semmoista pirteettä ja jaksamista. Ja voi myös miettiä sen silleen, että koska meillä on päätökset vähän haastavia, niin jos mietitään jo silloin illalla, asetetaan se intentio silleen, että seuraavana päivänä olen pirteä ja mulla on helppoa tehdä päätöksiä. Päätökset on helppoa. Ja sitten aamulla mietitään, että ai että mikä ihana päivä, tänään mulla on täynnä energiaa ja mulla on tosi helppo tehdä valintoja. Että ne päätökset on helppoja. Se on semmoinen yksi, mitä voitaisiin kokeilla. Jos nyt otettaisiin tämä tässä ainakin useammaksi päiväksi kokeiluun, vaikka mielellään silleen, että jos siitä saisi semmoisen kivan tavan itselleen, että se ei vie tosiaan muutaman sekunnin sieltä illasta ja sen kun tekee vielä just ennen kuin laittaa nukkuun, niin se on niin vahvimmin toiminut silleen, että mulla ainakin itsellä toimii parhaiten, kun minä asetan sen intention silloin, kun mä oon just niin sammuttanut valot ja painan päähän tyynyn ja mietin siinä, minkälainen sitten mun seuraavasta päivästä tulee. Ja mielellään vielä sen yön nukkumisenkin siihen asetan itselleni, niin tulee nukuttua levollisesti. Ja aamulla sitten, kun vain muistaa olla ottamatta sitä puhelinta käteen tai aloittaa sen päivän jollain muulla tavalla kuin täyttämällä sen hirveällä aivoärsykkeellä heti alkuunsa.
Toisille sopii se, että ne kirjoittaa jonkun kivan aamukirjoituksen tai lukee pikkupätkän jostain kivasta kirjasta. Ja sit vaan itse olen aamuisin aika semmoinen, ei se nyt sanottaisi, en ehkä parhaimmillaan ihan heti siinä herättyä, niin se, että minä venyttelen oikein hartaasti ja oikein sellainen niin isosti ja nousin ylös ja mietin tosiaan sitä, että vitsi, miten ihana ja energinen päivä ja niitä helppoja päätöksiä teille. Niin lähdettäisiin kokeilemaan tämmöinen harjoitus. Ja miltä tämä tuntui saada tämä harjoitus tälleen videon muodossa, eikä kirjallisena ohjeistuksena. Kumpi on enemmän sulle semmoinen mukava juttu. Kiva, kun katsoit. Ollaan kuulolla. Ihanaa ja energistä päivää. Moikka!